Lämpimät jouluterveiset kaikille Kemin Hapansilakan ystävien jäsenille lähtee terveisiä tässä. Sitten lähtee Lempäälän Lukakulle terveiset. Ja Pentille Kiinaan terveisiä tästä vaan. Tämmöiselle kun Runkkari Tinolle terveisiä. Lempäälän joku autistinen. Selle terveisiä. Veetelle terveisiä. Röllille terveisiä. Sitten tulee Trollaa ja Kihtimasalle terveisiä. Joku runkkari. No runkkareille terveisiä tässä kai oli. Terkkuja vaan tässä saa Hallaatille terkkuja vaan, että kaikkihan lähtee välillä käsistä niin kuin tiedät kyllä, että kun tavarat lähtee käsistä, niin sille ei vaan voi mitään. Sitten Kallun Pirvalle terveisiä. Mäpelle CS:ään terveisiä. Ja sitten terveisiä Paskakäsi Matias Laineelle Kokemäelle terveisiä. Tussu Teijolle Kokemäelle terveisiä. Andres Breivikille terveisiä Norjaan. Tästä lähtee Neetanan Sakarille. Sitten Kallun Pirvalle lähtee terkkuja. Joo, pistetään terveisiä tämmöiselle henkilöille kun Karoliina Kestille Järvenpohjaan lähtee terveisiä. Arttu Ollilalle Lumilinnaan oikein räjähtävät terveiset. Myyrinmaaliin Pekka Eerikille lähtee terveisiä. Ja Kehitysmaisalle terveisiä ja... Joo, pistetään nyt terkkuja kaikille, vaikka Joosef Fritzenille terkkuja kellariin, mutta no, se meni nyt sinne, minne se meni, mutta... Kortepohjan Kasanovalle terveisiä. Sitten Bashar al-Assadille terveisiä. Sitten Masalle Voviin terveisiä. Dimitri Ivanoville terveisiä. Stalin Binkiin. Eerolle Uima-altaalle terveisiä. Sitten Free Willy Lenunmaan ja Lelumaan Niksulle terveisiä ja tsemppiä. Kasalan Jonneille Kokemäille terveisiä. Karvaturvalle terveiset lähtee siitä. Onks toi Nolkajan autisteille terveisiä. Urokeisarille terveisiä. Rikollinen joku, mikähän Lempäälän rikollinen, mutta se on siinä. Mikko Munarunkkarille terveisiä. Sitten Mr. Dix terveisiä. Sitten eräälle huoralle terveisiä Mikkeliin. Jämsänkosken Niilofaneille terveisiä. Sitten terveisiä Turun Zäbä-autisteille terveisiä. Ladan tyttöystävillekin vielä terveiset vielä loppuun. Aha, oikein kaasumaiset terveiset juutalaisille ja paraisiiteille lähtee tästä terveisiä. En tiedä mikä toi on. Sitten Satula Soturi. Sitten Sami Vataselle, Ville Valtteri Filppulalle ja Kari Parille terveiset. Spurgajalle terveisiä. Upille Kemiin, koita jaksaa, kyllä se perjantai sieltä tulee. Ton Niskasen Iivolle ja Jauhojärven Samille terveisiä, Tomille, Santulle terveisiä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.